Jaahas, tiistai. Tehdäänpäs tässä tämmönen pikainen testi tämmöisestä number one trolli. Semmosia nameja. Mä nyt rehellisen nimissä näitä vähän testellyt täältä. Mut. Ei orlokille nämä, ei. Nää on kyllä ihan jees. Täällä on vaikka minkälaisia. Joo, tuumani. Mä en edes henki torven karkkimen. Kyllä vain. Jysäytetäänpäs 4/5 tämmöselle. Number one. Trolli. Jees. Jatketaan harjoituksia. Me lähdetään rokinkin sattunut pihalle vähän käppää.